Eli tosiaan mä tulin kertomaan nyt vähän kuulumisia Mustialasta ja ennen kaikkea tästä järkivihreä opetus- ja tutkimusmaatilakonseptista. Ja täällä on ollut aivan loistavia puheenvuoroja tähän mennessä ja tämä on aika hyvä jatkumo nyt, mitä Jaakko nosti esiin ajatuksia ja sitä ideologiaa teidän tilan toiminnasta, niin oikeastaan meillä on aika paljon samantyyppisiä asioita täällä mietinnässä me ei varsinaisesti olla luomutila, eli ollaan ihan tavanomaisessa tuotannossa, mutta hyvin paljon toimitaan, voisiko sanoa, että luomunomaisesti ja otetaan paljon oppeja, jo ollaan otettu ja varmaan tullaan jatkossa yhä enemmän ottamaan oppeja luomutuottajilta, koska siellä on paljon edelläkävijyyttä pyritään sitten luomaan semmoista hyvää kokonaisuutta ottamatta kantaa, ollaanko tavanomaisessa vai luonnonmukaisessa tuotannossa. Keskeyttäkää, kyselkää, heittäkää kommenttia väliin, jos tulee ajatuksia eli saataisiin sitä vuoropuhelua jo tässä esityksen aikanakin aikaiseksi. Ihan lyhyesti taustaa tähän järkivihreä maatilakonseptiin, eli ajatus lähti oikeastaan viime syksynä, viime talvena kehittymään, että miten lähteä tätä meidän opetusmaatilaa tekemään yhä näkyvämmäksi, tehostamaan sen käyttöä opetuksessa, mutta tekemään se näkyväksi myöskin koulun ulkopuolelle, eli meidän yhteistyökumppaneille, sidosryhmille, kuluttajille ja potentiaalisille tuleville opiskelijoille. Ja siitä lähdettiin kirjoittaa tämmöistä järkivihreää maatilakonseptia ja sitten samanaikaisesti HAMKissa lähdettiin tekemään 4 tutkimusyksikköä. Eli koko täällä Hämeen ammattikorkeakoulussa meidän näistä opetusaloista on rakennettu 4 tutkimusyksikköä, joista 1 on biotalous ja me Mustiala kuulutaan tähän biotalouteen. Tuohon alle mä olen listannut nämä biotalouden tutkimusryhmät, eli jokaisessa tutkimusyksikössä toimii tutkimusryhmiä ja täällä biotalouden alla Mustiala on tämän järkivihreä maatila tutkimusryhmä nimikkeellä tehdään töitä. Tämä ei ole sellaista yksikkökohtaista, että toiminta tapahtuu vain ja ainoastaan yhdessä paikassa ja tiettyjen toimijoiden kesken, vaan pyritään tekemään hyvin laaja-alaista yhteistyötä HAMKin sisällä ja HAMKin ulkopuolella. Mutta nämä on niin kuin näiden meidän koulutusalojen mukaan sitten näitä tutkimusryhmiä lähdetty rakentamaan. Ja tässä on nyt pari kuvaa. Tässä ensimmäinen niistä tästä meidän järkivihreä maatila-konseptista, että mitä se on. Eli tämä fyysinen toimipaikka on täällä Mustialassa ja siinä meillä hyvin vahvana keskiössä tämä meidän opetus- ja tutkimusmaatila. Ja me ei tulla tekemään tieteellistä tutkimusta täällä, vaan ennen kaikkea soveltavaa tutkimusta ja niin, että se tapahtuisi maatilamittakaavassa. Eli me tehdään vahvaa yhteistyötä muun muassa jatkossa MTT:n kanssa, eli MTT tekee sitä tieteellistä tutkimustyötä ja me ollaan ikään kuin sen tutkitun tiedon jatkojalostajia, eli tuodaan se tänne maatilamittakaavaan, testataan, kokeillaan, haetaan käyttökokemuksia erilaisista asioista, tehdään ehkä uusia innovaatioita yhdessä opiskelijoiden ja sidosryhmien kanssa. Me ollaan täysin avoin oppimisympäristö ja tämä on yksi meidän tämmöinen vahvuus. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin yhdessä puheenvuorossa nousi esiin se, että kuluttajat on etääntynyt ruoasta ja siitä ruoantuotannosta, niin ehkä me omilla toiminnoilla me voitaisiin vastata tähän haasteeseen, että tehdään se ruoantuotanto yhä näkyvämmäksi ja tehdään se tämmöisessä avoimessa ympäristössä. Eli meillä ei ole mitään sellaista, mitä meidän pitäisi peitellä. Me tehdään onnistumiset, mutta myöskin ne mahdolliset epäonnistumiset näkyväksi ja opitaan niistä ja tuodaan sitä kokemusta ja jaetaan myöskin sitä tietoa. Mutta ennen kaikkea tehdään näkyväksi, miten ruoka tuotetaan, minkälaisilla menetelmillä, minkälaisilla tavoitteilla, toimintatavoilla ja mitä se ruoka on. Verkostoituminen on tosi monella alalla tämän päivän sana ja niin se on myöskin täällä maataloudessa ja ruoantuotannossa ja myöskin täällä koulutus- ja tutkimustoiminnassa. Eli verkostoituminen ja
toiminta eri alan toimijoiden kanssa on meille yhä tärkeämpää. Jo sen takia, että me saadaan meidän opiskelijoille luotua hyviä työelämäkontakteja, tekemään näkyväksi sitä työympäristöä, missä he mahdollisesti valmistumisen jälkeen työllistyy. Ja yhtä lailla tosi tärkeitä yhteistyökumppaneita meidän toiminnan kannalta siinä mielessä, että tehdään sitä tutkimus- ja kehittämistyötä ja myöskin opetustyötä täällä, eli saadaan niitä feedbackkejä myöskin sieltä työelämästä tänne meidän toimintoihin. Eli me tarjotaan tämmöinen hyvin tutkimuslähtöinen ja myöskin innovatiivinen oppimisympäristö tällä meidän opetusmaatilalla, ja toivottavasti se nyt sitten lähtee jalkautumaan myöskin meidän opiskelijoiden myötä, eli kun he lähtee täältä tahoilleen kesätöihin harjoittelemaan ja valmistumisen jälkeen, niin vievät myöskin niitä ajatuksia ja innovaatioita sitten täältä muualle, eli tieto vaihtuu ja tieto kulkeutuu. Meillä on valittu muutamia keskeisiä teemoja, osa-alueita, minkä ympärille me lähdetään nyt tätä tutkimus- ja kehittämistyötä tekemään. Ensimmäinen iso askel meillä on valkuaisomavaraisuuden edistäminen ja ruoan tuotannossa niin, että se kattaa koko ketjun alkutuotannosta jalostavaan teollisuuteen ja kuluttajille saakka. Mä tuossa hetken päästä kerron siitä muutaman sanan. Sitten myöskin ravinteiden kierrätys ja ravinneomavaraisuuden edistäminen maatilalla on yksi äärettömän tärkeä asia. Eli me pystyttäisiin mahdollisimman resurssitehokkaasti käyttämään niitä ravinteita, mitä tässä meidän tuotannon sivutuotteena syntyy. Käytetään niitä täällä omalla tilalla ja pyritään minimoimaan esimerkiksi ostolannoitteiden tarve. Sitten maidon tuotanto, nuorkarjan kasvatus kannattavasti ja kestävästi. Eli meillä on valmistumassa uusi pihattonavetta, kerron siitäkin tuossa hetken päästä. Ja tätä tutkimuskehittämistoimintaa tullaan vahvasti panostamaan myöskin tänne maidon tuotantopuolelle, koska se on meidän yksi päätuotantosuunta peltoviljelyn lisäksi. Sitten jätteiden minimointi, kierrätys ja jatkojalostus, kaikki nämä tosi tärkeitä, kun puhutaan järkivihreistä toimintaperiaatteesta, eli miten me pystyttäisiin tämänkin kokoisessa toimintaympäristössä minimoimaan jätteitä ja ne jätteet, mitä syntyy, niin käsittelemään ne järkevällä tavalla. Energiatehokkuus, tämän päivän yksi keskeinen haaste, ja myöskin se, että mahdollisimman hyvin sitten oltaisiin näissä energiatalkoissa mukana niin, että käytettäisiin uusiutuvia energianlähteitä, ja esimerkiksi hakelämmitys on meidän lämmityksen perusta, että siltä osin ollaan jo niin kuin tässä energiatehokkuudessa mukana. Ja sitten vesistö- ja pohjavesialueiden suojelu, kunnostus ja hoito. Meillä on hyvin tärkeitä vesistöalueita tässä Mustialan alueella. On Mustialan lammi, Kaukijärvi, pohjavesialueita. Eli näiden huomioiminen tässä kaikessa toiminnassa, että ei kuormiteta vesistöjä, vaan päinvastoin vähennetään niihin tulevaa ravinnekuormaa. Ja näytetään, että maatalous ei ole aina se, joka kuormittaa vesistöjä, vaan maatalous voi olla myöskin se, joka toimii vesistöjen tilaa parantavana toimijana, ja tehdään myös sitä näkyväksi. Eli nämä ovat niitä meidän keskeisiä teemoja, miltä pohjalta me lähdetään edelleen rakentamaan tätä järkivihreätä maatilaa. Tässä on lyhyesti sitten näitä yksittäisiä asioita vielä, ja tästä oikeastaan otan tämän mallitila-asian vielä esiin, eli tosiaan toimitaan semmoisena toimintapaikkana, keskeisenä paikkana, eli missä voidaan sitten erinäköisiä tutkimus- ja kehittämistoimintoja tehdä ja tämmöisillä avoimien ovien periaatteella. Ja nyt tässä syksyllä lokakuun alkupuolella meille myönnettiin tänne Mustialan opetus- ja tutkimusmaatilalle järkivihreä kunniakirja, jonka myöntää Forssan seudun kehittämiskeskus Oy. Eli tämä oli meille semmoinen iso askel, kun ollaan tämä järkivihreä maatilakonsepti lanseerattu, että meidät on myöskin huomioitu nyt sitten tällä kunniakirjalla tässä Forssan seudulla. Tämä on yksi semmoinen osoitus siitä, että ollaan jo tehty tosi paljon töitä, toimenpiteitä näiden järkivihreiden periaatteiden
eteen, mutta paljon on vielä tehtävää ja nyt ennen kaikkea meidän pitää myöskin nämä toimet tehdä näkyväksi. Opetus, tutkimus maatilasta, muutama keskeinen pointti. Eli meillä on päätuotantosuuntana peltoviljely ja maidon tuotanto. Ja peltopuolella meillä on iso osa peltopinta-alasta tulee rehun tuotantoon jatkossa, kun uusi pihatto valmistuu, niin yhä enemmän, mutta silti meillä riittää pinta-alaa myöskin leipäviljan tuotantoon, tuotetaan myöskin rypsiä, kuminaa, eli pystytään tuottamaan elintarviketeollisuuden raaka-aineita myöskin sen rehun tuotannon lisäksi. Ja tosiaan kotieläintuotannossa niin maidon tuotantoon keskitytään. Nuorkarja on tähän asti ulkoistettu nuorkarjan kasvatus, mutta uuden pihaton myötä tulee paikat myöskin nuorkarjalle, eli saadaan vasikasta lypsylehmäksi sitten kasvatettua oma karja jatkossa. Ja tosiaan meillä on tämä uusi opetus- ja tutkimusnavetta tuolla rakenteilla. Eli jos joku haluaa tämän tilaisuuden jälkeen vielä tehdä tämmöisen kierroksen täällä Mustialan alueella, niin käykää myöskin katsomassa uutta navettaa. Löytyy suoraan tuolta suunnasta niin peltoaukeen laidalta, ei ole montaa 100 metriä tästä pihalta sinne navetalle, sinne se nousee ja tavoitteena on, että se tuossa maalis-huhtikuussa olisi valmis niin, että lehmät pääsisivät muuttamaan sitten uusiin tiloihin. Viileä pihattonavetta, yhden robotin yksikkö tulee sinne, mutta sen robotin lisäksi, automaattilypsyn lisäksi meillä on myöskin lypsyasema, kolmipaikkainen pieni lypsyasema opetuksellisia tarkoituksia varten, eli edelleenkin myös sitä ihan perinteistä lypsytyötä halutaan opiskelijoille opettaa. Automatisoitu seosrehuruokinta tulee sinne. Meillä on uusi Lely-Vector-järjestelmä tulossa. Lannan separointi tässä alkuvaiheessa tullaan tekemään se urakoitsijan toimesta, mutta todennäköisesti tullaan omaan separaattoriin investoimaan lähiaikoina. Ja eläinmäärät, eläinpaikkoja kaikkiaan 193 paikkaa ja tosiaan sen opetustyön lisäksi niin myöskin tullaan painottamaan sitä tutkimus- ja kehittämistyötä myöskin täällä navetassa. Sitten me ei varsinaisia lähiruokatoimijoita isossa mittakaavassa olla, mutta kyllä meiltäkin omia tuotteita löytyy. Eli maitoa löytyy suoramyyntinäkökulmasta, eli suurin osa maidostahan menee meijerin kautta, mutta myöskin tilalta voi ostaa maitoa suoraan. Esimerkiksi tänään voitte käydä ostamassa kotiin viemisiä. Eli siellä on maidon myyntiä tänään. Sitten meillä on opiskelijoiden osuuskunnan AgriTeams oppimismuodossa on osuuskuntia ja heillä on tämmöinen maku- ja Mustialasta tuoteperhe, eli näitä tuotteita myöskin voitte käydä tänään ostamassa heidän myyntitiloistaan. Sitten meillä on mehiläisiä täällä ja tuotetaan hunajaa ja sitten Kuninkaan kartanon oluita on myöskin tuotetaan täällä Mustialassa ja myydään tuossa isossa piipussa meidän ulkopuolisen matkailuyrittäjän toimesta. Eli joitain lähiruokatuotteitakin ihan aidosti meiltä täältä löytyy. Sitten katsoin tuossa lähiruokaan liittyvää kirjallisuutta ja törmäsin tällaiseen lähiruoka- ja ekologinen kestävyys hankkeeseen, jossa on tehty argumentteja lähiruokaan, sen niin kuin markkinointiin ja menekin edistämiseen. Täältä löytyi tosi kivasti tämmöisiä kohtia, mitkä on tuohon alas listattu, en lähde niitä tässä lukemaan, mutta mitkä hyvin pitkälti istuu meidän tähän järkivihreä maatila-ideologiaan kaiken kaikkiaan, että ei pelkästään siihen lähiruokaan, vaan ylipäätään ruoan tuotantoon ja niihin asioihin, mihin meidän pitäisi yhä enemmän kiinnittää tässä ruoantuotannossa, alkutuotannossakin huomiota. Eli huomioida se resurssitehokkuus, ympäristö ottaa vahvasti huomioon ja tuottaa sitä ruokaa semmoisella kestävällä ekologisella otteella. Sitten
sitten vielä tästä valkuaisomavaraisuudesta, mikä on yksi osa meidän tätä järkivihreä maatila-konseptia ja mikä on nyt valittu ensimmäiseksi tämmöiseksi isommaksi kehittämiskohteeksi, eli valkuaisomavaraisuuden edistäminen ruoantuotannossa. Meillä on tällä hetkellä hankehakemus sisällä Valkuaisosaamiskeskuksesta ratkaisuja Hämeen valkuaisomavaraisuuteen. Pitäisi tässä vielä loppuvuoden aikana tulla rahoituspäätökset, että lähdetäänkö tätä hanketta rahoittamaan, ja mikäli se tästä käynnistyy, niin se on 2-vuotinen hanke, toteutetaan yhteistyössä MTT:n kanssa ja toki muita sidosryhmiä tulee myös siihen sitten paljon mukaan. Ja tässä olisi tarkoitus lähteä tämmöistä valkuaisosaamiskeskusta rakentamaan tänne Hämeeseen, ja sen fyysinen toimipaikka olisi täällä Mustialassa. Ja ennen kaikkea olisi tarkoituksena tämän osaamiskeskuksen myötä alkaa kokoamaan tähän valkuaisomavaraisuuteen liittyvää tietoa, kokemuksia ja erityisesti sitä yhteistyö- ja osaamisverkostoa. Ja näkökulma tässä olisi se, että tämä kattaa koko ruokaketjun, eli lähdetään todellakin sieltä alkutuotannosta ja mennään jalostavaan teollisuuteen ja kuluttajiin saakka, mikä tarkoittaa sitä, että valkuaisomavaraisuus kattaa sekä kotieläinten ruokintaa, niin myöskin ihmisravitsemusta, että otetaan nämä molemmat näkökulmat huomioon. Ja kaiken kaikkiaan tavoitteena olisi edistää tätä valkuaisomavaraisuuden lisääntymistä Hämeen alueella, mutta toivottavasti myöskin pitkässä juoksussa koko valtakunnan tasolla. Miksi sitten tämä valkuaisomavaraisuus haluttiin nostaa näin näkyvästi esiin, niin Jaakko tuossa jo osittain valottikin asiaa, että mitä järkeä on rajata tavaraa edestakaisin, kun se voitaisiin tuottaa lähellä ja käyttää lähellä. Valkuaisomavaraisuus on erittäin alhainen tällä hetkellä Suomessa, eli noin 16% käytetystä rehuvalkuaisesta tuotetaan täällä kotimaassa ja kaikki muu on tuontitavaraa. Suurin osa valkuaisesta on soijaa ja se käytetään pääasiassa yksimahaisten ruokinnassa. Märehtijät ei ole niin soijariippuvaisia, mutta joka tapauksessa myöskin rypsiä ja rapsia tuodaan ihan merkittäviä määriä ulkomailta ja nähtäväksi jää, mikä rypsin tuotanto tulee olemaan täällä kotimaassa. Että jatkoakin ajatellen, että pitää miettiä niitä vaihtoehtoja. Ja tämä on todella iso kysymys sekä alueellisesti että myöskin valtakunnan tasolla, ja siihen liittyy paljon isoja asioita. Sinne liittyy, niin kuin Jaakko nosti esiin, niin poliittisia päätöksiä osittain, ruokaturvaa, ruokaturvallisuutta, jäljitettävyyttä, myöskin eettisyyttä. Eli hyvin tämmöisiä isoja asioita. Ja sitten tämä ympäristönäkökulma kaiken kaikkiaan, että kuinka paljon kannattaa tuoda rajojen ulkopuolelta ja olisiko järkevämpää jotain tuottaa täällä itse ja lähellä. Yksi, mikä mulla on hyvin vahvana mielessä, on tämä valkuaisomavaraisuus edistää myöskin sitä ajattelua lähiruokaa lähirehuilla. Eli mä en jäisi, jos mietitään lähiruokaa, että se on vaan lähellä tuotettua, että sillä on joku maantieteellinen rajaus. Mun mielestä se pitää miettiä myöskin siitä näkökulmasta, että millä se lähiruoka on tuotettu. Onko se lähiruokaa, jos se ruokitaan esimerkiksi Brasiliassa tuotetulla soijalla, se liha, mitä tuotetaan. Et katkeeko se ajatus siihen, vaan voitaisiko me myöskin tuottaa ne rehut lähellä omalla tilalla yhteistyötilojen avulla ja siten vielä tuoda sitä niin kuin vahvemmin lähiruuaksi. Ja Vennan tila on hyvä esimerkki siitä ainakin maidon tuotantopuolella, että se on täysin mahdollista, että kivennäiset ainoa, mitä ei ehkä tilatasolla pystytä tuottamaan, vaan niissä me ollaan teollisuuden varassa, mutta käytännössä kaikki muu voidaan, jos niin halutaan, tuottaa lähellä. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä saisi miettiä enemmänkin ja niitä mahdollisuuksia ja sitä lähiruokaa, että mitä me itse asiassa sillä ymmärretään. Oikeastaan tähän vielä loppuun tämä kooste meidän näistä keskeisistä tutkimusosa-alueista, että vaikka meillä on nyt ensimmäinen askel tämä valkuaisomavaraisuuden edistäminen, niin nämä kaikki muut teemat, mitä on tähän järkivihreä maatilakonseptiin tässä vaiheessa valittu, on sellaisia, minkä eteen lähdetään tekemään töitä. Me ollaan tehty tosi paljon täällä toimenpiteitä, mutta
edelleen nämä vaatii työtä ja todellakin sitä näkyväksi tekemistä ja yhteistyötä eri toimijoiden kanssa. Ja hyviä ideoita otetaan mielellään vastaan, mitä kokeiltaisiin täällä, mitä tehtäisiin näkyväksi ja mistä tarvittaisiin lisätietoa, niin sitä varten me ollaan nyt olemassa ja yhteistyössä opiskelijoiden kanssa olisi sitten tarkoitus myöskin tuoda tätä koulutusnäkökulmaa tähän tutkimus- ja kehittämistoimintaan mukaan. Eli tässä lyhykäisyydessään terveisiä järkivihreältä maatilalta, ja jos tulee kysyttävää, kommentoitavaa, niin mieluusti avataan keskustelu. Miksi ette sitten siirry suoraan luomuun tai osittain edes puolet? Joo, se on varmaan haasteellinen se, että jos mennään puolet, niin miten me saadaan niin kuin pidettyä sitten erillään se tavanomainen ja luomu. On mahdollista ja ei ole poissuljettu. Että kyllä tätä luomuasiaakin aina välillä mietitään, että periaatteessa puitteet on olemassa sillekin, mutta tässä vaiheessa nyt ei ole vielä sitten. Eläimet ja rehut. Joo. Tuleeko Katariinalle kysymyksiä tai kommentteja? Sitä voisi itse kommentoida, että tämä uusi navetta, niin varsinkin pimeään aikaan, nyt kun siellä yöpäivän kanssa tehdään töitä, niin silloin se ainakin hyvin näkyy, ketä tällä alueella mahdollisesti kulkee ohi tai liikkuu, niin sijainti on helppo paikantaa ainakin silloin. Mutta kiitos oikein paljon, Katariina.